Kun oli silloin aikanaan yhdelläkään meidän keikalla tai niillä kaikilla keikalla yhteensä. Se kertoo jotain comebackin pienuudesta. Mutta tää on spessu juttu. Hauskaa olla täällä, hauskaa soitella pitkästä aikaa näitä kappaleita. Kaikki saa alkunsa aikanaan. Pitää palata aina vuoteen 1984. Perheemme muutti Kauniaisista Vihtiin ja oli ensimmäinen koulupäivä Kauniaisten Niuhalan ala-asteella viidennellä luokalla. Ja mä menin vähän ennen koulupäivän alkua sinne kouluun ja opettaja ohjasi mut sinne luokkahuoneeseen odottamaan. Ja mä muistan, että mä jännitti hirveästi. Mä olin vieraassa luokkahuoneessa, vieraassa ympäristössä, tavallaan valovuosien päässä Kauniaisista. Mä muistan, että ensimmäinen tyyppi, jonka mä näin, sisään käveli luokkaan semmoinen niin kuin pieni pyöreäpäinen poika, joka oli Petri Pyrauda. Ja samalla luokalla oli myöskin Antti Nieminen. Ja tutustuin sitten näihin kavereihin siinä jo sen ensimmäisen koulupäivän puitteissa ja aika pian sitten huomattiin, että meillä oli yhteneväisiä intressejä, että me kaikki oltiin kiinnostuneita musahommista ja bändijutuista ja ruvettiin sitten miettimään, että pitäisikö meidänkin perustaa
alun perin se meidän bändi, mikä perustettiin, niin se oli vähän semmoinen mielikuvitusyhtyö, että se oli enemmän semmoista, että me kokoonnuttiin jonkun meidän huoneeseen ja fiilisteltiin vaan musajuttuja, että vähän mietittiin, että kuka soittaisi mitäkin ja kuunneltiin jotain referenssimusiikkia, että jotain tämmöistä voisi olla meidänkin musa. Ja sitten jossain vaiheessa päästiin käsiksi soittimiin ja syntyi bändi, jonka nimi oli aluksi Yhdeksäs hetki ja silloin tapahtui pieniä miehistön vaihdoksia ja siinä jossain vaiheessa olin pannut merkille, että siellä kotitalossa, kun meillä oli semmoinen varastohuone, niin pikkuvelini Ville oli ostanut itselleen rumpusetin ja se oli pystyttänyt sen sinne varastoon ja mä kuulin joka päivä sieltä kolinaa. Mut mä en kiinnittänyt siihen hirveästi huomiota, koska mä olin sitä ikään kuin pari-kolme vuotta edellä, mä olin jo bändissä. Mä soitin keikkoja ympäri Suomea ja mä en ottanut hirveän vakavasti sitä kolinaa, mikä tapahtui siellä varastossa. Kunnes eräänä päivänä Nummelan työväentalolla järjestettiin tämmöinen bändikatselmus. Vihdin kevyen musiikin yhdistys Vikke ry järjesti tämmöisiä katselmuksia ja meni katselemaan sinne paikallisia bändejä tai itsekin siellä esille. Ja Ville oli siellä soittamassa yhtyeen kanssa lavalla, että mä näin sen siellä. Ja se oli se tilanne, että mä tajusin yhtäkkiä, että hetkinen, se osaa soittaa. Että se ei olekaan ollut semmoista random kolinaa, mitä kuuluu sieltä varastosta. Ja sit siitä ei mennyt kauhean pitkään eteenpäin, niin Villestä tuli yhtyeemme rumpali ja nyt se on tuolla. Tämä oli tämmöinen lyhyt historiikki. Nyt tiedätte, mistä on kyse. Soitetaan teille nyt kappale nimeltä Aurinkosade. Kevään esiin sulla.
Kiitoksia. Mitä tulee yhtyeen nimeen? Meillä oli kotona kirjahyllyssä rivi kasetteja. Jotkut saattaa muistaa tämmöisen ääniteformaatin kuin C-kasetti. Siellä oli erilaisia kasetteja, siellä oli jotain niin kuin lasten musiikkia. Ja sitten oli tämmöinen satukasetti, jonka selkämyksessä luki sen. Se oli tämmöinen musiikkisatu, Prokofievin säveltämä. Ja selkämyksessä luki sen sadun nimi, Pekka ja Susi. Ja mä muistan, että eräänä päivänä Ville kanssa siellä kotona katsottiin niitä kasetteja ja sitten luettiin, että siinä on se Pekka ja Susi. Sitten me ruvettiin naureskelemaan, että mieti miten tyhmää olisi, jos toi olisi oikeasti joku bändin nimi. Että olisi joku bändi, jonka nimi on Pekka ja Susi. Siitä suora leikkaus siihen, kun bändin nimi oli Pekka ja Susi. Ja nyt me soitetaan teille kappale, jonka nimi on Pekka ja Susi.
talo Järvenjäälle. Ja tota, soitetaan se heti, kun kitara on vireessä. Onko se vireessä? Toivotaan niin. Ja tota, soitetaan seuraavaksi teille kappale, joka ei kuulunut alun perin siihen alkuperäiseen
levy kokonaisuuteen, vaan tää äänitettiin hieman myöhemmin. Sen jälkeen kun bändi oli jo hajonnut ja olin levittänyt Nummela-nimisen albumin ja kun se oli menehtynyt kohtuullisen hyvin se levy, niin levyyhtiöstä ehdotettiin, että jos julkaistaan Pekka ja Susi-levy uudestaan. Se oli jotain, en tiedä oliko se euro vai markka aikaa vielä sillä, että oliko se euron kuvia vai markan kuvia silmissä, mutta ne ei ole koskaan silleen liittynyt tähän bändiin. Eikä liittynyt silläkään kertaa. Mutta me ollaan siitä harvinainen yhtye, että mä en ainakaan itse tiedä muita bändejä, jotka olisi urallaan julkaissut vain yhden levyn ja sitten hajottuvaan tuplakokoelman. Se on harvinaista. Täytyy sanoa heti, että nykyään julkaista kaiken maailman postuumisti tuplakokoelmia kyllä tänä päivänä. Että en tiedä, julkaistiko silloin. No niin sä vähän myrkytit tämmösiä. Se ei olisi voitettua yleisön puolelle. Niin. Sori siihen. Mutta mitä mä olin sanomassa? Niin, liittyy tähän seuraavaan kappaleeseen, että silloin kun julkaistiin tää tuplakokoelma, niin se tietysti vaati vähän lisää materiaalia, koska meillä oli vaan se yksi albumi olemassa, niin kerännyttiin sitten vielä studioon, ikään kuin noustiin haudasta yhteen sessioon ja äänitettiin kolme uutta kappaletta sille Rannalla-nimiselle kokoelmaan, joka löytyy Spotifysta. Ja tämä on yksi niistä, tämä on kappale, jonka nimi tulee karussa yksinkertaisuudessaan, on Kyy. Rikkinäinen.
tässä... Kun tuossa pikakelasin vähän tätä bändin historiikkia, niin tietysti ehkä semmoinen vähän traagisempi episodi liittyen bändin historiaan on se, että tänä iltana olisi hauskaa, jos meitä olisi 5 täällä lavalla, meitä on vain 4. Eli Tsarkus Poussa oli yhtyeen riveissä silloin, kun levytettiin sitä 25 vuotta sitten julkaistua levyä. Ja ikävemme tietysti Tsarkusta kovasti. Ja oli ehkä sääli silloin aikana, se on niin ehkä asia, mitä mä oon vähän katunut jälkeenpäin, että silloin kun Poussa oli bändissä, että me ei ehkä jotenkin tunnistettu sitä sen arvoa siinä mielessä, että se oli bändissä taustalaulaja ja tamburiinin soittaja. Ja se oli maailman paras taustalaulaja ja tamburiinin soittaja. Hakkas tamburiinilla päähän, kunnes joko pää tai tamburiini hajosi. Ja oli mahtava hahmo siellä lavalla. Mutta tietysti jälkeenpäin sitten oli ehkä helppo nähdä, että Tsarkuksesta olisi ollut niin paljon... Tai mä en voi tajuta, että mitä varten me ei annettu sille esimerkiksi kitaraa käteen tai jotain bassoa tai kosketinsoitinta tai toista rumpusettiä. Että se oli niin mahtava musikaalinen hahmo, että ei ole ihme, mä en ihmettele lainkaan sitä, että Tsarkus jossain vaiheessa sitten jättäytyy yhtyeestä sivuun. Varmaankin koska koki, että se ei halua vaan hakata tamburiinilla päähän lopun elämäänsä. Joo, se niin kuin löysi sitten kumminkin oman uransa. Ja ehkä tämä niin kuin seuraava kappale. Mä en ollut ajatellut tätä spiikkiä yhtään jotenkin näin tähän kohtaan, mutta kun mä katson, että mikä on tuon seuraavan kappaleen nimi, niin omistetaan tämä Tsarkukselle tänä iltana. Tämä on jotain kuolematon laulaja. Mä luulen, että se olisi väärin biisilista. Mutta soitetaan, kun mä syviikkasin noin, niin vedetään nyt kuolematon laulaja. Ymmärrätte kyllä. Thank you.
Voin ottaa päkkäriltä vettä lavalla, olisiko mahdollista, koska joku toimittaa mulle ihan tämmöstä niinku vesijohtovettä. Okei, tää oltiin valmiina. Kiitos. Kiitos. Tää seuraava kappale, joka meidän piti soittaa ennen äskeistä kappaletta, niin tää tavallaan jäi yhtyeen. Kiitos, mutta stereovesi. Niin, tää jäi silloin ennen tätä uudelleen julkaisua viimeiseksi. Tavallaan Pekanisuuden joutsen lauluksi julkaistiin vielä yksi single. Muistaakseen, olisiko se ollut keväällä 1997. Siitä kyllä jonkun verran aikaa. Ja soitetaan teille nyt tää kappale, joka on nimeltään Tähtilaulu. Mä yritän miettiä jotain sanottavaa tästä seuraavasta kappaleesta.
mä en keikkaa mitään. Tää oli oikein biisi. Niin mä luulen, että mä olin oikeassa biisissä. Mietin, että millä niistä meidän levyistä tää biisi oli. Tää oli luultavasti ihan niin kuin se meidän debiutti-albumilla. Jos se sillä ihan muistitäydellisesti perataan, niin mä tää kun osaan lentää. Tää kitarat toki vireeseen. Hei, ehkä mä käytän tätä viritystauon hyväkseni. Jos olette pannut merkille, että täällä tilassa kuuluu semmoisia taustalauluja, mitkä eivät selvästikään tule lavalta, niin me emme suinkaan turvaudu taustanauhoihin täällä, vaan meillä on laulava miksaaja. Nimittäin meillä taustalaulajana tänään paikkaa tuolla miksauspöydän takana Tero Terttu Ahnberg. Ja tuli sillä puun takaa, että osoittautui, mä en tiennyt tätä. Terttu oli silloin back in the day aikanaan sillä ehkä Suomen ainoa virallinen Pekka Susi -fani. Meillä oli yksi fani ja se on miksaamassa tätä keikkaa. Mistä johtuen Tertun on hirveän helppo laulaa nämä biisit, koska se tuntee nämä paremmin kuin me. Oletko nyt vireessä? Joo, kyllä varmaan. Kun harjoiteltiin näitä keikkoja varten, niin me oli siellä treenikäntällä semmoinen bassovahvistin lainassa, joka hajosi aina, kun mä soitin tämän seuraavan jutun. Se tapahtui monta kertaa. Toivottavasti niin ne käy nyt. Thank you.
Seuraavan kappaleen synnyn tai tavallaan sen alkusykäyksen tähän biisiin mä muistan harvinaisen kirkkaasti. Aika harvasta biisistä muistaa varsinkin näin monen vuoden takaa, että mikä olisi just se hetki, se alkuräjähdys, mistä sitten singahti mikäkin kappale. Mutta tästä mä muistan, mä olin lukiossa, muistaakseni lukion viimeisellä luokalla, psykologian tunnilla. Ja meillä oli sellainen psykologian opettaja, jonka opetusmetodi oli sellainen, että kun hän saapui luokkaan, niin se alkoi saman tien puhua. Ja lopetti puhumisen, sitten kello soi ja sitten ihmiset lähti pois luokasta. Ne on tämmöisiä pitkiä psykologian monologeja, mikä tietysti tarjosi mahdollisuuden miettiä kaikkea ihan muuta niillä tunneilla kuin sitä oppiainetta. Ja mulla oli psykologian oppikirja ja niihin marginaaleihin piirtelin heavy bandien logoja ja kaikkia piirustuksia. Ja mä muistan, että yhdellä tunnilla mä sain ajatuksen tästä kappaleen kertosäkeistöstä. Ja kirjoitin jotain muistiinpanoja siihen psykologian oppikirjan marginaaliin. Kun tunti loppui, niin mulla oli kiire. Mä lähdin saman tien himaa. Koulupäivä olisi toki jatkunut vielä, mutta mulla oli parempaakin tekemistä. Ja menin tekemään tämän kappaleen. Ja sit mä sain tämän valmiiksi. Ei se ihan sitä samana päivänä syntynyt, mutta se idea syntyi silloin. Ja kun biisi oli valmis, mä tein sitä demoa, niin mä muistan, että mä soitin sitä demoa esimerkiksi bändin tyypeille, että mulla on tämmönen uusi biisi. Mutta mä oon ihan varma, että tää on joku olemassa oleva biisi, että mä oon itse keksinyt tämmöistä kappaletta, että tää kuulostaa jotenkin semmoiselta liian itsestäänselvää, että sanokaa mulle, että kenen biisi tää on. Kaikki kuunteli sitä biisiä, eivät muista kuulleensa aikaisemmin tuommoista, ja jossain vaiheessa mä niin hyväksyn, että okei, pistetään härskisti omiin nimiin. Ja tämä kappale on nimeltään Karhun elämää. Ja tämä oli tietysti tämän yhtyeen ikään kuin ainoa hittibiisi. Tämä mikä valtava hitti ollut, mutta kumminkin soi radiossa jonkun verran. Ja tavallaan siinä vaiheessa pääsin myöskin maistamaan sitä, että mitä on olla semmoisessa yhtyeessä, jolla on yksi hittibiisi. Se on käytännössä sitä, että kun menet keikalle, siellä on yleisöä. Yleisöhän silleen seisoo kädet puuskassa, odottelee. Sitten tulee Karhun elämää. Kaikki tulee siihen lava eteen, laulaa mukana. Hirveä fiilis ja me ollaan lavalla innoissaan. No niin, että nyt keikka lähtee oikein kunnon liitoon, että tämä onkin mahtavaa. Sitten se Karhun elämää loppuu. Kaikki lähtee himaan. Tuli katsoa sen yhden biisin. Tuollaisia keikkoakin oli. Mutta tämä on joka tapauksessa kappale, jolla mä oon paljosta velkaa. Tämä on biisi, joka silloin kun voitettiin Rockin Suomen mestaruus, muistatteko te? Joo. Joka kerta, että se on tosi minä viikonlopun vietin kokonaan Tampereella, niin kuljin siinä niinku käytännössä pakkahuoneen ja hotelli Ilveksen väliä. Pakkahuone oli tämä tilaisuus ja hotelli Ilveksessä sitten juhlitut sankarit viettivät sitten jonkun firman laskuun seuraavan vuorokauden. Joo, kun on juotu mitalikahveja siitä lähtien. Paitsi itse, kun en juo kahvia. Eikä ne saatu mitaleita. Mut me ollaan Rockin Suomen mestareita. Kukaan ei ota sitä mieltä pois. Mä tiedän tosi paljon tyyppejä, jotka ei ole se Rockin Suomen mestareita. Ja mä luulen, että tää seuraava kappale, joka kohta räjäytetään tulille, niin tää näytteli aika isoa roolia siinä, että saavutettiin se mestaruus. Soitettiin tää siellä finaalissa silloin ja saatiin levytyssopimus ja päästiin studioon ja äänitettiin tää kappale. Tää oli ensimmäinen sinkku, joka julkaistiin sieltä albumilta. Ja ensimmäinen mun tekemä kappale, joka soi radiossa, ja tämä avasi hirveästi ovia. Että en usko, että seisoisin tänä iltana tässä, tai ehkä mä voisin seisoa just tässä, koska tää on nyt Pekka ja Susi. Mä tarkoitan lähinnä, mitä on saanut soolo-uralla sitten myöhemmin aikaiseksi, niin olisiko sitä kaikkea tapahtunut, jos en olisi silloin tehnyt tätä kappaletta. Ja kaikilla tarinoilla on opetus. Tämän tarinan opetus on se, että menkää lukioon, opiskelkaa, osallistukaa psykologian kursseille. Ainoa konkreettinen asia, minkä mä sain lukiosta. Psykologian opettajia.
onnea. Tulisi ollut jotenkin silleen aika noloa, jos se kyseinen opettaja olisi ollut paikalla. Mutta ei kaikkea arvostusta ja rakkautta ja jne. Ehkä soitetaan nyt tää biisi, tätä te olette odottanut. Mutta älkää lähtekö heti himaa tän jälkeen, meillä on tän jälkeen vielä pari kappaletta. No ainakaan mun lapset ei voi lähteä, koska auto on mulla. Melkasta. Hyvin kelattu. Plus et ovet on lukossa. Karhun elämä. Thank you.
Soitetaan teille... Soitetaan kappale, jota itse asiassa täällä... Kuokkoa. Lapset ruotuu, hei. Niin, tää biisi on sellainen, mitä itse asiassa ei julkaistu sillä meidän ensimmäisellä levyllä. Tätä ei julkaistu sillä kokoelman levylläkään, että tulee silleen harvinaista ennen julkaisematonta materiaalia. Mutta me esitettiin tää silloin siinä Rock SM-finaalissa, jos joku on nähnyt YouTubesta sen tallenteen, missä mulla on räikeän värisiä vaatteita. Ja, mutta luojan kiitos, vyölaukut oli jätetty takahuoneeseen. Niin esitettiin, että tää löytyy tavallaan YouTubesta. Ja eikö se ole silloin tavallaan, nykyisin kaikki hyvät jutut on YouTubessa. Tää on tää sokeana katsele. Yeah.
Okei. Tilanne on se, että meillä on teillä vielä yksi biisi. Ja me ei olla treenattu yhtään enempää. Ja enempää ei tipu. Sitten kun me ollaan soitettu tää yksi biisi, sitten me taas hajotaan. Mutta oli niin hauskaa, että tämä meidän hajoamiseenhan ei koskaan liittynyt mitään semmoista tulehtuneisuutta tai että oltaisiin hajottu johonkin riitoihin tai se olisi kyllä tavallaan ollut siistiä hajota semmoiseen kuin kunnon nyrkkirysyyn. Mutta ehkä ne oli semmoisia klassisia musiikillisia erimielisyyksiä vaan, että oltiin musiikillisesti kasvettu vähän eri suuntia, haluttiin soittaa erilaisia asioita, mutta en mä tiedä. Mun mielestä oli tosi hauska tänä iltana soitella taas näitä biisejä ja löytää se yhteen sävy. Ja tämä seuraava kappale ehkä mun mielestä jotenkin summaa tätä kaikkea ja kuljettua polkua, että on nimeltään Kulkuri. Yeah.
Antti Nieminen. Rummuissa Ville Kela. Kitarassa Petri Brauna. Me ollaan Pekka ja Susi ja te olette motherfucking yleisö! Thank you.